aloituksia. Ja aloitetaan tälleen turvatulla alueella, että saadaan kyytiä. Ja sitten tuolla pystyy tekemään kyllä ne toisetkin ne lähtee osaa, ei se liikkumaan ole toiseen kiinni. Ei täällä piti vaikeutta. Sä voit heti sanoa a, se lähtee nouseen korkeammalle. Ja hyvin. Hyvä. Systeri on siellä. Sandra. Mä voisin mennä siskon kalaan. Anna koiran miettiä vähän aikaa. Lähdet ihan rauhallisesti kävelee takaperin siihen aitaan kiinni. Taas kun se heittää ympärille. Taas koiraa se stressitaso on tosi korkea. Se lähettelee tuolla tulee Sandra. tällä lailla ne rupeaa väsymään, vaikka ne olisi kuinka luovaa sieltä eka kerran. Sitten tulee se vaatimus, että hitto mun pitää pystyä tähän. Se on ihan normaali. Ja näistä koirista, jos puhut, ei ole kapasiteettia. Kyllä niillä on. Ne rupeaa ajattelemaan. Ne asettaa itselleen niitä vaatimuksia. Ja sitten pitää vaan tavallaan jatkaa. Että se oikeasti se yksi ei ole ongelma. Jotta se seuraava siinä. Tule. Hyvä. Juuri näin. Keskilinjalla kiität tosi paljon. Nyt kun huomaat, että rupeaa nousee, niin korjaat heti äänellä. Hieno. Hyvä. Ja niin kun näet, Tiina ei pysty vaikeuttamaan. Jos No nyt ei ruvetaan oo. vaikeuttamaan, niin Menee leviää joo. paljon. Se on yöaikana miettinyt. Kyllä, ja väsynyt. Se oikeasti tapahtuu silloin yöaikana se oppiminen. Ja se ei olekaan niinkään lepoa, vaan sitä, että ne jotenkin kehittää päässään vaatimus. Hirveän vaikea on puhua näistä asioista ilman, että kun mä hirveästi yritän tarrostaa, että koira on inhimillinen. Mutta se, minkä itse olen nähnyt, on tajunnut, että koirat pystyy ajattelemaan syy-seuraussuhteita. Kyllä ne ajattelee, mutta kun niitä ei ole pystynyt niinku tavallaan kertomaan ja puhumaan muuta kuin inhimillisin termein, niin se saattaa kuulostaa siihen, että puhuu niinku ihmisistä, mutta kuitenkin kun muistaa, että se on koiraeläin, niin se vaan tapa, millä se ajattelee, on erilainen, mutta se pitää vaan kuvailla ihmisille. Hieno. Elä Luna ihan. Tässä taas näkee, että se on terveen. Yläosa on elävä ja rento. Ja just se, että tuo sauva on niin eleetön silloin, kun ei tarvitse. Niin silloin se koira pystyy poimimaan sieltä ne asiat ilman, että se häiritsee sitä. Ja se, että tosiaan tuo rauhallinen ääni, tuo tommonen niin pitkä liike taaksepäin, niin se on just se, millä me tuetaan sitä, että lauma pysyy semmoisessa virkauksessa. Siellä ei tule sitä tökkimistä. Jos me puotelta sitä maa, niin sitten se tapahtuu niin, että se kuppaa koko ajan. Laumalle tulee epävarma olo. Ja se on tosi tärkeää, että pysyy se virta koko ajan liike. Koska koira ei voi korjata sitä virhettä niin kuin tällä linjalla. Jos me pysähdetään ja sanotaan, että menet sinne, menet tänne, niin se pystyy korjaamaan se virta liikkeessä. Jos me pyydetään sitä korjaamaan vähän keskemmälle laumaa, niin pysäytetään liike, ruvetaan ohjaamaan, niin ei pysy siellä. Pysytään liikkeessä, niin se liikenne menee. Se käyttää semmoista niinku liike-energiaa siinä alussa, silloin kun me on vielä tavallaan epävarmoja siitä, niin kun puhuttiin siitä lauman tuijottelusta, mikä on sille tosi tärkeetä, niin sitten kun se oppii sen voimansa, että se riittää se voima siihen, että se tulee keskilinjalla ja vaan tuijottaa. Että se voima niin riittää koko ryhmään, niin silloin koko ajan vähenee. Toiset koirat tekee sitä, että lähtee se stressilenkille, niin kuin Sane tekee. Mutta jatkumo on se, että kun ne oppii vahvemmiksi, niin ne pysyy tarkemmin keskilinjalla. Ne säästää siinä omaa energiaa ja ne vaikuttaa siihen laumaan eri tavalla. Niin lauma tietää, että koira on vahva ja se pystyy tulemaan. Hyvä. Se on niinku semmoinen kastamisen tulos, että se oppii pysymään siinä. Ja se on niinku kavallekin hirveän tärkeää, että nyt tekemään niin, että se aluksi lähtee vielä niin reunaan, sanotaan siellä reunasta asti, ja heti kun se on keskilinjalla hyvää kiinni. Ja taas se meinaa lähteä tekemään sitä keräävää, sitä sanotaan englanniksi wearing, eli semmoinen niinku lainittiva keräävä liike. Niin sanotaan aina sillä keskilinjalla hyvää kiinni, jotta se oppii sen intensiivisen lähestymisen. Sitä ei alussa vaadita, koska se on ihan luontevaa, että se Jes, toi on kiva lauma. no, taitaa olla siitäkin, että koira on hyvä. Siis vitsi miten hienoja hakuja se teki. Niin, ne tytöt on mutta ajattelin, noillakin on tehty nyt mitä, niin on tehty 2-3 kesää, miten ne on tehty noiden koirien kanssa, niin nyt ne alkaa olla tuossa kyseessä. Koirat alkaa